Nanti ada, mana noikin atau? Terpisah di tempat nasi.
Pokoknya menu setnya ada paket bingsu, ada menu baru juga, creamy garlic butter. Kalau ini paket banding, kayak pasti beri ibu soft drink. Bisa pilih, tambah kalau aku semua air. Kita punya anak kelompok. Nah, langsung kamu nih. Bisa. Ei sinne saa viedä sampua. Ei kai täällä Saraa ole. Karttieri. Nää on semmosia paikkoja, ettei täällä... Ei. Mistä tästä pääsee? Anna! Hirvele! Tää tuu ette. Mistä vittu täältä pääsee hotelliin? Täältä. Pitääkö täällä näyttää jotain korttia? Häh? Thank you.
tavata. Täällä on kaikkea hienoja juttuja. Thank you.
Täällä onkin hienoja figuureita. Oi perhän. Mutta kalliit. Mä en tiedä mitä tulee ylhäällä. Kato mitä kakkuu.
Ah, täällä. Halo. No Finlandia. Vielä yksi ylöspäin, että pääsee suoraan hotelliin. On. Täällä on Sara. Onko se sama Hermes sitten? No ei, yksi vielä. Yksi ylöspäin. No niin, sitten täytyy mennä yksi. Mutta ei pääse Hermesiin. Pääseekö täältä Hermesiin? Niin joo.
Halo. Good morning.